Sitten tarvitaan Wildiviiltoa, kiitos. Wildi. No, ei tullut Wildi. Heiltä tulee vielä lisää Wildia, ja kylläkin. Kaivat toi tuhoaminen. Ei. Pikkukeltainen, hyvä. Sinne pikkukeltainen. Kyllä nyt. Nyt tiisaa. Vihreitä tulee jonkun verran vasemmalle. Tuleeks tosta siniset? Ei, tää ei oo karka. Ei oo. Big win tuli, mutta ei oo karka. Jee. Keltainen. Ai. Minä ajattelin, että päästäänkö pinkit sieltä luikauttamaan, mutta ei tällä kertaa. No. 27. Judoa kumminkin. No nythän siellä olisi. Nythän siellä olisi jo. Hyvä. Toi oli hyvä. On. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä setti. Ja luhari on vielä. Juu. Kuhan nyt et hyydy vaan. Kyllä se on karka, pojat, kuulkepas. Piästään karkaan. Kyllä. Tupla tuhoamisella. Nyt tuhoilepas siellä sillä lailla, kuulepas, että pinkkejä tiputtelet mahdollisimman paljon. Ja ne ei lähde pois tuosta ruudusta. Vihreät, mutta... Vihreät lähtee oikealta ton toisen tuhoamisen seurauksena. Niin lähtee oranssitkin. Lähteekö? Pinkit taittaa nyt jäädä kumminkin, mikä on tärkein. Siniset. Hyi! Onko sinne... Päälle just... Mutta oli paras... Paras potti oli varmaankin. Voi ryökäle, minkä teki. Ois siihen vähän ylemmäksi pompannut. Ei, oliko siinä paikka? Ei kai siinä, vaan olisiko ollut. Voi... Perhonen. No, almost 100x. Jumaleissen. Pelimerkkejä. Minä kutsun noita tommosia... Around 100x gargas. Mä kutsun niitä pelirahagargoiksi. Sit jos mennään tonne 300-500x, niin sitten voidaan puhua niinku kotiutusgargoista. Muuten ne on kyllä pelirahagargoja. No niin, sieltäkö lähtee buildaamaan? Juu. Hyvä. Pikkukeltainen vasemmalle. Hyvä. Tupla muutos. Hyvä. Erittäin hyvä. Hyvä. Pikkukeltaista. Juu. Wildia tulee. Oi, että mitä settiä buildaa. Nyt ois unelma. We have dream here. Yes. Nyt on niinku setti. Kattokaa tätä. Wildi. Muutos. Wildi. Pinkki. Eiku hetkinen, olisiko Wildi eka? Nyt pinkkejä sinne Hyi saakeli. Ei vittiä. Onko se? Anna nyt pinkki viilto. Älä nyt elä anna Wildi viilto. Ei Wildia. Mutta lähteekö ne poikki? No lähti. Voi perperi sinun kanssa. Voi perperi. No. Pelirahakarka. Hyi hitto. Ihan päätäkin rupes kutittamaan. Ai. No, äsken oltiin 50. Siis
50 laitoin. Ja tota... Näin se kulkkaus... Näin se kulkkaus hommat kääntyy aika niinku... Nopsaan tahtiin, sanotaanko näin. 50 muutaman minuuttiin, niin... Nyt sitä sitten ollaankin jo... Nopeasti laskettuna... Aina kun se tulee 262,88 €. Onko oikein? Taisi se olla. Joo. 50 investointi muuttui 860 muutaman minuutin. Näin se karka, kuulkaas. Näin se karka aina päräyttelee. Kyllä on aivan absoluut meikäläisen favorite peli, lempparipeli. Hyvä, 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 hyvä. Ja siitä oranssit, joo, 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 joo. Juu, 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 juu. Anna mennä vaan. Pikku keltaista ja kaikkea. Nyt toi tuhoaminen kaiva. Nyt wildilta. Eka wildi ja sitten pinkki. Miksi näin päin? No hyvä, että saatiin toi ees. Anna nyt se pinkki viilta. Pinkki, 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 pinkki. Ja vielä nauraa, kuulitteko? Ei tee sinisetkään tullu. Ei. Oi. No vielä tuntuu. Karkahan tämä kyllä ei. Ei mee karkka. Siihen jää. Jep. Mut kylläpä oli. Toi oli nästi. Toi oli nästi. Ai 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 ai. Siihen olisi mukava ländätä karka. Olisiko se johonkin tuohon nui? Suurin piirtein. Kyllä. Joo, 2,5 hunttia mä otan vekeä. Niin. Onpa tota... Karka taas helli nyt tänäänkin. Jees, eipä tässä kuulkaas. Minäpä nostelen 250 poikkeen. 50 2,5 hunttia. Kiitoksia sinulle.